Tervetuloa kuuntelemaan keskustelusarjaa kompleksisuusajattelusta. Mutta mitä on kompleksisuusajattelu? Se on tapa ymmärtää asioiden ja tapahtumien yhteenkietoutumista ja siitä syntyviä yllättäviä ennakoimattomia yhteisvaikutuksia. Olemme kutsuneet eri alojen ihmisiä keskustelemaan siitä, miten kompleksisuusajattelu toimii käytännössä, esimerkiksi johtamisessa, esimiestyössä ja organisaatioiden kehittämisessä. Keskustelijana sarjassamme on yliopistolehtori, hallintotieteiden tohtori Harri Raisio Vaasan yliopistosta. Harri on väitöskirjassaan tutkinut terveydenhuollon uudistusten toteuttamista. Näkökulmana hänellä oli kompleksisuusajattelu ja pirulliset ongelmat. Työssään hän on onnistunut auttamaan organisaatioita tunnistamaan niiden toimintaa ohjaavia ajattelutapoja ja tukemaan kompleksisuusajattelun omaksumisessa ja käytännöllistämisessä. Kevan työelämäpalveluilla on ollut ilo saada tehdä yhteistyötä Harrin kanssa. Sen innoittamana olemme käynnistäneet tämän keskustelusarjan yhteistyössä Vaasan yliopiston kanssa. Toivomme sinulle oikein kiinnostavia hetkiä keskusteluiden parissa. Tervetuloa kuuntelemaan kompleksisuuteen ja pirullisiin ongelmiin syventyvää podcastia. Tässä 3. jaksossa meillä on vieraana Paralympiakomitean pääsihteeri Tero Kuorikoski. Tero on myös filosofian tohtori. Hän väitteli viime joulukuussa resonoivasta urheilujohtamisesta, sivuten siinä vahvasti myös kompleksisuusteoreettista näkökulmaa. Tervetuloa podcastiin, Tero. Joo, kiitos paljon. Kova olla täällä. Jos aloitetaan sillä, että Tero avaisit vähän aluksi sitä, että mitä tämä resonoiva johtaminen oikeastaan on, ja voidaan puhua aluksi ihan urheilujohtamisen kontekstissa ja sitten mennään hetken päästä vähän muillekin toimikentille. Joo, eli resonoiva johtaminen ei ole mun kehittämä kautta keksimä käsite tai termi. Sen on ehkä tunnetuimmaksi tehnyt tämmöinen yhdysvaltalainen psykologi kuin Daniel Goleman. Hän puhuu tällaisesta emotionaalisesti älykkäistä johtajista, jotka niin kuin toiminnallaan luo resonanssia, tai sitten vastaavasti ei niin emotionaalisesti älykkäistä johtajista, jotka toiminnallaan luo sitten sille vastakkaista ilmiötä, eli dissonanssia. Ehkä se, mitä mä tein, niin oli se, että toin tämän resonoivan johtamisen ajatuksen urheilun ja suomalaisen urheiluviitekehykseen ensimmäistä kertaa, tuoden siihen sitten ehkä omia sävyjäni. Mitä mä sillä tarkoitan? Niin mä tarkoitan sillä sellaista johtamistapaa, jossa johto kurkottaa toimijoihin päin, on kiinnostunut arjen todellisuudesta ja sitä kautta haluaa päästä näiden kentässä toimivien yksilöiden niin sanottuun hiljaiseen ja sumeeseen tietoon kiinni. Edelleen resonoiva johtaminen ymmärtää sen, että minkä tahansa järjestelmän kehitys, vaikka urheilujärjestelmän kehitys, ei ponnista pelkästään sieltä ylätasolta ideaaleista järjestelmälähtöisesti, vaan vähintään yhtä lailla tärkeää on sieltä alhaalta ylöspäin nouseva toiminta, tämmöiset yksilötason aktivismi ja tämmöiset kompleksiset prosessit tähän teemaan liittyen. No miten jos miettii sitten tavallaan urheilujohtamista vähän niin kuin tässä ajan saatossa, että pahoittelen mun näkemystäni, mutta jos mä niin mietin mun mielikuvaani urheilujohtajista, tälleen niin katsoa vähän taaksepäin, niin se mielikuva ei ehkä ihan vastaa tämmöistä resonoivan johtamisen toimintamallia, mutta siis varmaan siihen suuntaan ollaan menossa koko aika enemmän ja enemmän. Niin miten tämä on kehittynyt, tämä johtaminen sitten tässä vuosikymmenten varrella? No tuo on hyvä kysymys ja tavallaan jos niin puhutaan tämmöisestä, että johtaminen kehittyy tällaisien isojen paradigmojen kautta ja näin, niin kyllä voi sanoa, että urheilu ei ole ollut alana se edelläkävijä. Ja mä nyt puhun lähinnä Suomesta, koska sitten taas kansainvälinen urheilukenttä on ihan omaansa. Suomalainen on omaansa monesta syystä johtuen. Mutta suomalaisittain niin ei voi sanoa, että urheilujärjestelmän tason johtaminen on välttämättä se johtajuuden ja johtamisen edelläkävijä alue. Siinäkin on poikkeuksia. Esimerkiksi valmennuksen puolella, joka kiinteästi liittyy urheilujohtamiseen, niin on tiettyä edelläkävijyyttä monessa kohdin. Mutta tällaisesta niin sanotussa järjestelmäjohtamisessa niin voi sanoa, että joitakin vuosia tai vuosia kymmeniä on perinteisesti tultu perässä.
Tässä nykyisessä ajassa mä näen kyllä sellaisia positiivisia trendejä, mutta siinä täytyy olla malttia, se ei tule hetkessä tämä kehitys. Ja toki tässä nyt on sinänsä motivoiva tilanne, että voi omassakin työssä omalta tontilta ja ruudultaan koittaa viedä sitä sinne suuntaan. Jos vähän konkretisoidaan ja mietitään tämmöisiä resonoivan johtamisen ideaalityyppejä, että ihan niin tavallaan oikeita henkilöitä, niin itselle tulee ehkä joitakin mieleen, mutta olet varmaan Tero kanssa miettinyt, että ketkä voisi olla tämmöisiä henkilöitä, ketkä niin kuin toteuttaa resonoivaa johtamista. Voitko vähän kertoa, ketkä tämmöisiä olisi ja minkä takia he olisivat tämmöisiä ideaalityyppejä? No joo, jos nyt tuossa vaikka pari esimerkkiä nostaa esiin. Yhden vähän ehkä tommosen, joka on niin iso hahmo, että samastuminen voi olla pikkusen haastavaa, niin voisin ottaa vaikka Nelson Mandelan. On varmaan otettu näissä yhteyksissä ennenkin esille, mutta on niin hyvä ideaalityyppi, että otetaan se nytkin. Ja tietysti sanomattakin selvää on hänen niin kuin se eri tasoja yhdistävä vaikutuksensa, jota hän teki. Ja sitten tähän niin kuin resonoivaan johtamiseen kuuluu myös vahvasti johtajan oma esimerkki, jotta se on uskottavaa. Ja jos henkilö on valmis istumaan 20 plus vuotta vankilassa oman aatteensa vuoksi katkeroitumatta siitä, niin esimerkki on aika vahva. Jos viedään vähän semmoisiin henkilöihin, jotka tässä nyt voisi alkaa niin kuin lähemmin tavoittelemaan samalle tasolle edes jossain määrin, niin mä nappaan urheilun kentästä vaikka semmoisen valmentajahahmon kuin Erkka Westerlund. Hän on puhunut paljon ehkä valtavirran vastaisestikin omasta johtavisfilosofiastaan niin kuin tuossa joukkuelajin vetäjänä ja siitä, kuinka ei edetäkään valmiitten konseptien kautta, vaan mielletään se peli tietynlaisena systeeminä, missä aloitetaan se peli ja katsotaan, mitä alkaa tapahtumaan ja ymmärretään se, että pelaajat luo vahvasti sitä sisältöä myös, ei pelkästään se valmentaja. Mulle itse tulee ehkä mieleen meidän podcastin ensimmäinen vieras, eli Olli-Pekka Heinonen, että mitä hän siinä podcastissa kertoo omasta johtamisestaan, johtamisfilosofiastaan, niin kyllä siinäkin oli vahvoja viitteitä tästä resonoivasta johtamisesta. Mutta jos edelleen vielä konkretisoidaan, niin että se jää niin kuin liian abstraktiksi, niin miten tätä resonoivaa johtamista saadaan sitten aikaa? Et onko niin kuin tämmöisiä konkreettisia työkaluja, miten saisi sitä resonointia lisättyä? Mulle toki itselle tulee mieleen aina tämä puntaroiva demokratia, kun sitä tutkin. Sitä voi niin toteuttaa myös organisaatiotasolla, järjestelmätasolla, mutta miten Tero, mitä sulla tulee mieleen tähän liittyen? No joo, kyllä mulla selkein työkalu tuohon on semmoinen kuin kohtaaminen. Ja kohtaaminen ymmärretään usein synonyymiksi vuorovaikutuksen kanssa, mutta mulle ne ei ole synonyymejä keskenään. Eli mä näen, että usein niin kuin ihmisen matkan varrella, erityisesti niin kuin osana vaikka urheilijan polkua, niin on tällaisia niin sanottuja merkityksellisiä kohtaamisia, millä on suhteellisen suuri vaikutus ihan niin kuin koko yksilön jatkon kannalta. Ja tämmöisestä niin kuin vahvasta tilanteessa, jossa niin kuin yksilön suunta jatkoa varten muuttuu, niin mun mielestä vuorovaikutustilanne on vähän kevyt termi kuvaamaan sitä, ja mä puhun tämmöisistä kohtaamisista. Mutta kohtaamiset, ne voi luokitella monin tavoin, kuten omassa tutkimuksessani tein, mutta yksi tapa luokitella niitä on ihan tällaisena niin kuin johtamisen työkaluna. Eli se on työkalu ja se on työtapa, jonka voi tietoisesti ottaa johtaja omaan arsenaalinsa, että on kiinnostunut ihmisistä ympärillään muustakin kuin ihan suoranaisesti työhön liittyvistä asioista. Vaatii tiettyä aitoutta, itsensä peliin pistämistä. Johtamista voi toteuttaa toisellakin tavalla, mutta jos sä haluat päästä niin semmoiseen arjen merkitykselliseen tietoon käsiksi, mikä sille yksilölle on tärkeää, mikä sitä liikuttaa, niin siinä täytyy kohdata tätä ihmistä ja usein ilman agendaakin. Joo, kuulostaa oikein hyvältä ja meillä, jos vähän tuosta kerron, mitä me ollaan tehty tuolla Vaasan yliopistossa, niin tosiaan tämmöisiä niin kuin organisaatioraateja, että ollaan pyritty niissä mahdollistamaan se aito kohtaaminen ja pyritty saamaan ikään kuin organisaatio pianoiskoossa paikalle. Et esimerkiksi tuolla
Vaasan keskussairaalassa, kun kehitettiin onkologian klinikkaa, niin siellä sitten ylilääkäri kokosi niin kuin koko klinikan potilaita, syöpäjärjestöjä yhteen 4 iltapäiväksi. Ja he pohtivat siellä niin kuin klinikan tulevaisuutta tai niin kuin deliberatiivisen demokratian ihanteen mukaisesti. Ja kyllä sielläkin niitä aitoja kohtaamisia tuli. Että kyllä tällainen niin kuin kohtaaminen ja jalkautuminen, niin ihan samaa mieltä on, että näin täytyisi toimia ja yhä enemmän. Ja kyllä näitä tarinoita mediakin nykyään on nostanut paljon esille, että tulee enemmän esille johtajia, jotka rohkeasti niin kuin lähtee pois sieltä norsunluutornista ja hakeutuu sitten vähän niin kuin sinne työntekijöidenkin keskuuteen jopa. Mutta mennään vähän nyt muille toimikentille. Ja urheilujohtaminen on todella mielenkiintoista ja voidaan sitä jatkaa tämän koko podcastin ajan kyllä, mutta jos hetki puhutaan siitä, että miten tämä resonoiva johtaminen sitten ikään kuin skaalautuu urheilujohtamisen ulkopuolelle. Että kuulijat meillä toimii tosi monella eri sektoreilla varmasti, ja varmasti myös kolmannella ja julkisella, mutta sitten myös niiden sisällä niin kuin monilla eri toimikentillä, niin heitä varmasti tämä kysymys kiinnostaa, että miksi niin kuin ylipäätään urheilujohtaminen on, mitä niin kuin erityispiirteitä siihen liittyy, ja onko jotain haasteita niin kuin skaalata tätä myös muille toimikentille? No joo, tavallaan on ja ei, että ei ole haasteita skaalata sitä muille toimikentille, koska kaikki systeemit koostuu ihmisistä ja tietyt ihmisten kanssakäymiseen liittyvät asiat on aika universaaleja. Yksi kulma kompleksisuuteen on sosiaalinen kompleksisuus, ja silloin nimenomaan puhutaan risteävistä intresseistä ja ihmisiin liittyvistä seikoista. Ja ne nyt muistuttaa toisiaan aika vahvasti yli alojen. Kuitenkin vaikka puhutaan tällaisesta niin sanotusta rakenteiden siirtyvyyden laista, että systeemi, mikä toimii tietyssä paikkaa tai toimintatapa, niin usein toimii toisessakin, niin ihan niin suoranainen se ei ole tietysti ole, vaan kyllä erilaiset niin kuin alojen erilaiset kulttuurit myös vaikuttaa jonkin verran. Mutta jos yksi osa kysymystä oli vielä se, että mikä urheilusta nyt sitten tekee erityistä, niin sitä tekee tietysti monikin asia erityistä. Sitä on tutkittu aika paljonkin kansainvälisesti, ja mä löysin sieltä noin 10 siitä erityisen johtamisalan tekevää piirrettä, mutta mua itseäni niistä eniten kiinnosti tällainen kuin passio, eli ehkä tutummin intohimoisuus. Ja tämä on semmoinen erityispiirre, että urheilu on ehkä leimallisesti ala, jossa tietyllä tavalla niin kuin eletään rajoilla, etsitään sitä yksilön parasta potentiaalia, ja siihen liittyy intohimoisuus tai passio. Ja mielenkiintoisen sitä tekee, että se voi olla niin rakentavaa kuin syövää. Ja toisaalta se ei ole mikään urheilun yksinoikeus tai urheilun yksistään omistama asia. Totta kai intohimoisuutta ihmisistä löytyy paljon muillakin elämäaloilla, mutta ehkä urheilussa se on niin erityistä, että mä koen, että se voisi olla kiinnostavaa monen muunkin alan kannalta ymmärtää sitä. Joo, siis tämä passio ja passion johtaminen niin kuulostaa todella kiinnostavalta. Niin miten kun toit myös sitä huonoja puolia esille, ja jos puhutaan vaikka työhyvinvoinnista hetki, niin jotenkin itse ajattelisin näin tutkijana, että se passion kokeminen on melkein niin kuin edellytys tähän tutkijan työhön. Että pitää kokea sitä intohimoisuutta tähän tutkimukseen, että tätä jaksaa tehdä ja tästä niin kuin innostuu päivästä toiseen, jaksaa uppoutua vaikeisiinkin teorioihin, hakee laajoja aineistoja. Mutta miten sitten, kun tämä varmaan vähän kytkeytyy myös tähän työn imun käsitteeseen. Ja mä oon välillä miettinyt sitä, että onko tämä niinku oikeasti tarpeen, niinku, pitääkö aina kokea sitä passiota, sitä työn imua, pitäisikö niinku olla edellytys, vai voiko vaan niinku, tavallaan tehdä sitä työtä niinku, työnä kokematta passioa. Mutta mitenkä koet niinku, tämmöisen näkökulman? No, tämä on tosi mielenkiintoista, ja ehkä tässä päästäänkin tällaiseen keskustelevaan moodiin. Ei mulla ole mitään
mitään ainoita oikeita vastauksia, mutta onko se nyt pakollista sitten, niin mä tietysti koen, että työn voi ihminen kokea niin kovin monella eri tavalla. Sä voit olla ikään kuin vähän alaan katsomatta tällainen keikkamiestyyppi, että sä käyt hoitamassa sen homman ja se varsinainen elämä odottaa kotona tai jossain muualla. Ja sä voit olla hyvä siinä työssäsi, myös tällä lähestymistavalla. Jollakin toisella se työ voi olla paljon isompi osa omaa identiteettiä ja usein sitten se passiokin linkittyy siihen työhön silloin tosi läheisesti. Ei tässä ole oikeita ja vääriä, mutta epäilemättä, kuten sanoit, vaikka omasta tutkijan roolistasi, niin kyllä se jollakin tavalla vähän valjuksi ehkä sitten jää, jos ei siinä ole tunne millään tavalla mukana. Ja jos vaikka omaa tutkimusaihetta kohtaan ei tunne minkälaista vetoa, niin ehkä se jää pikkusen enemmän suoritukseksi. Tai siitä se joku tietty elementti jää silloin puuttumaan. Ja tosiaan niin passio on lähtökohtaisesti myönteinen asia, mutta ei automaattisesti. Eli mä oon puhunut tämmöisestä harmonisesta ja pakonomaisesta passiosta. Ja pakonomaiseen versioon liittyy muun muassa sellaisia piirteitä, että kokee niin kuin olevan vaikea irrottautua siitä passiokohteena olevasta tekemisestä. Ja jos tavallaan ei tee sitä, niin koet suurin piirtein huonoa omaa tuntoa siitä kaikella muulla ajalla. Ja silloinhan sä et käytännössä pääse irtautumaan siitä asiasta. Mitä ajattelet sitten siitä, että jos jatketaan vielä hetki tästä passiosta, että urheilujohtajana ja urheilijana itsekin, niin tavallaan tiedät aika hyvin, mitä se passio on, että olet itsekin sitä kokenut ja koet edelleenkin varmasti. Niin miten kun sun toimikentällä se on tavallaan niin selkeää, että valmentajat, vapaaehtoiset, he kokee sitä passiota, urheilijat kokee passiota, välillä toki varmasti tulee huonoja kausia ja näin, mutta että jos niin miettii nyt muita toimikenttiä, toimialoja, niin millaisia vinkkejä antaisit niin kollegajohtajillesi siitä, että kuinka he vois viedä tätä passion johtamista eteenpäin? No joo, erittäin hyvä kysymys ja siinä on tietysti montakin tapaa ja osittain mennään jo vähän psykologian puolelle, mitä toki johtaminen osittain on. Ja niin kuin käytännön arkipäivän vinkkejä tietysti voi olla, että vahvan tunnetilan sisällä olevaa ihmistä, niin hän ei välttämättä niin kuin siinä tilassa on kaikkein parhaimmillaan ottamaan jotain järkipuhetta vastaan, vaan tunnetila ollessa päällä, niin usein tietynlainen tilanteen jäähyttäminen voi olla paras ratkaisu. Mutta miten muuten, niin tietysti niin pyrkiä lyömään sen yksilön kanssa ja miksei yhteisönkin kesken ymmärrystä siitä, että mitä tämä on. Että nostetaan se esiin positiivina sen asian, että tämä on tätä meidän yhteisöä eteenpäin vievä voimavara, jopa yhdistävä tekijä tämä intohimo tiettyä asiaa kohtaan. Mutta että siinäkin on tietynlaiset pelisäännöt, että näissäkin tilanteissa, kun se tavallaan ylitsevuotaa, niin tietyt peruslähtökohdat vaikka kanssa työntekijän arvostamisesta tai muusta pitää olla kuitenkin olemassa. Sen verran vielä lisään, että ei niin kuin jossakin tietyissä tilanteissa sitten, että no vaikka nyt julkisuudessa jotain valmentajien reaktioita tietyissä peleissä, niin eihän ne aina ollut ihan niin kuin aikuisen ihmisen käytöstä. Tietyllä tavalla niin kuin inhimillisesti ymmärrettävää, että kun tunne vie, mutta siitä huolimatta toistuessaan, kyllä lähtökohta pitäisi kuitenkin olla se, että ihminen vie sitä tunnetta, eikä toisinpäin. Kyllä, ja tässä tosiaan vähän ajattelee niinkin, että jos tämmöinen resonoiva johtaminen lisääntyy ja sitä myötä niin kuin resonointi organisaatiossa tai laajemminkin järjestelmässä lisääntyy, niin silloin se passio myös kasvaa, koska jos vaikka työntekijät kokee, että he ovat tämmöisiä kellokoneiston osia, niin se passio varmaan ei ole kovin vahvaa silloin, mutta sitten kun alkaa huomaamaan sitä omaa rooliaan kokonaisuudessa, saa vaikka enemmän vastuuta ja näin, niin ehkä silloin myös tämä passiokin niin kuin lähtee sitten siitä voimistumaan. Voisi olettaa, että olisi aika tämmöinen luonteva niin kuin kehityskulku. Ehdottomasti, ja tuohon täytyy sanoa, mä kyllä eilen illalla kuljeskelin tuolla mettässä koirani kanssa, kun mä tiesin, että tällainen podcasti on tässä aamulla ohjelmassa ja koitin vähän niin kuin orientoitua aiheeseen kuuntelemalla tiettyjä kompleksisuus
podcastia tuolta maailmalta, ja siellä tuossa ensimmäisessä tämän sarjan podcastissa oli tosiaan Olli-Pekka Heinonen, ja sitten taidettiin keskustella jostakin hyvistä kirjoista aiheeseen liittyen, ja siinä on tämmöinen amerikkalaiskenraali kuin Stanley McChrystal. Hänen luentoonsa törmäsin tuossa eilen illalla, ja hän kertoo omasta niin kuin opiskeluaikaisesta koripallostaan, jossa hän oli tavallaan se ensimmäinen ulosjäävä kaveri siinä joukkueessa, että pääsi yleensä pelissä vähän kokeilemaan, mutta se oli niin kuin tyyli yksi heitto, ja sitten se upposi tai oli uppoamatta. Ja hän sitten kertoi siitä, että no ei ne nyt voitot sillä tavalla liikuttanut, eikä ne nyt häviöt sillä tavalla romahuttanut, koska ei tavallaan kokenut osallisuutta siinä yhteisössä siinä määrin. Ja sitten mun mielestä toi tämän hienosti tähän niin kuin työyhteisö- ja työelämä rajapintaan siitä, että no entäs jos näin on työtiimissä, että nämä työntekijät ei nyt koe sellainen merkittävää tunnetta voitoista tai tappioista, mitä ne työelämän kontekstissa ikinä onkaan, niin eihän se nyt voi olla ideaali. Mutta se, miten kaikki kokee osallistamista, niin se on sitten tietysti se resonoivan johtamisen tehtävä. Mä tarjosin siihen sitä kohtaamisia lääkkeiksi, mutta se on tietysti monisyisempi asia. Joo, kyllä. Oikein hyvä esimerkki, kuvaa hyvin tätä osallisuuden merkitystä. Jatketaan hetki siitä, kun puhuttiin näistä valmentajista ja heidän passiostaan, niin kun urheilujohtamiseen liittyy vapaaehtoisten johtaminen aika vahvasti, mutta myös niin kuin muilla toimialoilla, toimikentillä, niin puhutaan tänä päivänä todella paljon tästä co-productionista, tavallaan yhteistuotannosta, yhteistoiminnasta. Niin, miten sitten näet tämän? Eli kun paljon pähkäilet näitä asioita, siis vapaaehtoisten johtamiseen liittyviä asioita ja omat kokemusta siitä, niin voisitko siihen antaa vähän vinkkejä, että tavallaan mitä haasteita siihen liittyy ja kuinka tätä resonointia saa myös sillä kentällä, koska se on tavallaan niin eri asia kuitenkin johtaa palkattua henkilöstöä kuin näitä vapaaehtoisia. No joo, oot tietysti taas kerran hyvä kysymyksen äärelle ja sinänsä myöskin ajankohtaisen, että yhteiskunnassakin voivotellaan tai todetaan ainakin se ilmiö, että onko tavallaan talkooyhteiskunta murenemassa ja näin. Ja tietysti se peruskysymys kiteytyy siihen, että vapaaehtoisia ei voi johtaa liian kovalla otteella tai kovalla kädellä, koska he helposti äänestää jaloilla ja löytää jotain mielenkiintoisempaa vaihtoehtoista tekemistä tilalle. Ja emme nyt sano sillain, että palkattua henkilöstöä sitten taas kannattaa johtaa käänteisesti. Kyllä käskemällä ihminen tekee tiettyjä asioita näin keskimäärin, mutta tekeeköhän se intohimolla omistautumisella ja omat kykynsä ylittäen pelkästään käskemällä, niin harvemmin ei. Eli sillä tavalla niin ei tässä nyt täysin eri asioista puhuta mun mielestä vapaaehtoisten ja palkatun väen johtamisessa, mutta kyllä siinä on tiettyjä erityispiirteitä ja täytyy tietysti lähteä liikkeelle siitä syystä, että minkä takia ne ihmiset on tullut tavallaan tekemään vastikkeetta sitä toimintaa, kun ne on tullut tekemään. Yleensä ihminen on ainakin puoliksi rationaalinen olento, ja siihen on joku syy. Se voi olla se yhteisö, mitä se antaa, tai se asia voi olla niin rakas, ja jotenkin näitä syitä täytyy sillä johtamisella silloin ruokkia, niin hän saattaa jatkossakin tehdä tätä toimintaa ilman vastiketta ja kokea siitä myös jonkinlaista palkintoa, vaikka se ei olisikaan rahallista. Joo, juuri näin omasta mielestäni myös. Ja kyllä mä ajattelisin taas tähän resonointiin liittyen, että jos se resonointi kasvaa, niin silloin myös vapaaehtoisetkin sitoutuu paremmin. Ja jos nyt puhutaan siitä, että tavallaan tämmöinen talkootoiminta on vähenemässä tai siinä on haasteita saada ihmisiä välillä mukaan, ja kolmas sektori samoin ehkä kokee tietynlaisia haasteita saada jäseniä ja hallitustoimijoita järjestöihin. Mutta sitten kun puhutaan neljännestä sektorista myös paljon tänä päivänä, mikä kiinnostaa minua itseäni tosi paljon. Eli ikään kuin tämmöinen emergentti, spontaani pop-up-kansalaisuus. Eli se ei ole mikään organisoitu toimintamalli, järjestö tai muu vastaava, vaan
spontaanisti se tulee jonkun ilmiön kautta. Ihmiset kokoontuu yhteen ja alkaa vaan tekemään. Niin siinäkin ehkä tätä resonointia tarvisi sitten tavallaan niin kuin, vaikka ihan niin kuin virkamiesten ja näiden neljännen sektorin pop-up-kansalaisten välillä. Että kun siellä on se passio siellä neljännellä sektorilla, mutta tavallaan virkakoneista voi olla välillä taas niin semmoista kankeaa ja hidasta, niin ne ehkä pystyy ottaa sitä passioa käyttöön sieltä. Et siinä se resonointi menee ehkä taas vähän silleen, että tavallaan se visio voi olla siellä ruohonjuuritasolla, miten toimitaan, mutta sitten virkakoneisto ei välttämättä ymmärrä tai poliittinen koneisto ymmärrä sitä, että mitä siellä tapahtuu. Ja sitten pitäisi olla sitä resonointia sitä alhaalta niin kuin ylöspäin. Miltä tämmöinen kuulostaa? No joo, tosi mielenkiintoiselta ja tietysti siinäkin se yhteinen ymmärrys varmasti on niin kuin se ydinjuttu. Ehkä siinä, että johdon tehtävä noissa tapauksissa usein on hyväksyä se, että kaikki ei tarvitse hallita ja silti se voi olla toimivaa. Ja sitten taas vastakkaisesti vaikka tällaisen pop-up-tyyppisen toiminnan pyöräyttäjillä voi kasvattaa ymmärrystä siitä, että ehkä se virkamieskoneisto ei kuitenkaan lähtökohtaisesti halua vaan hiertää ja hidastaa kaikkia prosesseja, vaan sielläkin voi olla aito halu edistää tiettyjä asioita, mutta he ovat vain tietyn muodiston sisällä, jonka kanssa heidän täytyy toimia, mutta usein sekään ei ole vastaan sitä, että me pyöräytetään vaikka. Jos sanoit tuossa aikaisemmin, että esimerkit olisi kivoja, niin niistä saisi kiinni. Vaikka urheilun parissa joku tällainen pihapelipäivä, joka on ihan mun näkökulmasta pompsahtanut tuollaisella tavalla esiin, mitä tuossa äsken kuvaili, niin kyllä siinäkin kohdalla mun mielestä on saavutettu jonkin verran yhteistä ymmärrystä, että se on kaikille lisää, kunhan vaan liike lisääntyy tyylisesti. Niin Ja mennään hetkeksi nyt vähän niin kuin kompleksisuustieteisiin, kun tämä on kompleksisuuspodcasti, niin mä tiedän, että sä kirjoitit tästä väitöskirjassa, ja olet muutenkin perehtynyt, kuten itsekin kerroit, niin tähän kompleksisuusteoriaan. Niin voitko vielä vähän tarkentaa, että miten tämä resonoiva johtaminen kytkeytyy tähän kompleksisuustieteelliseen maailmankuvaan? No, niin tiiviisti kun on mahdollista ilman, että ne olisi yksi ja sama asia. Et mun mielestä niiden erottaminen on jopa pikkusen haastavaa toisistaan, mutta kyllä niistä voidaan eri asiana puhua, mutta siis sehän nyt on se resonoivan johtamisen perusolemus, että se ymmärtää sen, että siinä kentässä, missä ikinä ollaankaan, niin siitä nousee tällaisia kompleksisia prosesseja, jotka ei ole johtamisen näkökulmasta hallittavia. Ja se, että se johtaminen tai se kehitys tapahtuu hallitsemattomasti ihmisten välillä, eikä se ole välttämättä semmoinen joku niin kuin kesytettävä tai kiinni otettava asia, vaan tollainen ilmiö. Ja sitten juuri se, että resonoivassa johtamisessa on ymmärrys siitä, että ei haeta tällaisia palikkaratkaisuja, vaan saman kentän sisällä monet kehitysprosessit vaatii kuitenkin niin kuin uniikkeja lähestymistapoja. Eli jos me nyt yritän taas konkretisoida, että urheilu tulee helpoiten sattuneesta syystä, mutta puhutaan vaikka siitä, että halutaan tuoda lisää menestystä, niin fakta on se, että vaikka eri lajeissa Suomessa tällaisissa menestyskulttuureissa on hyvin erilaiset asiat taustalla. Ja ei vaikka pesäpalloa tai pikaluistelua tai judoa, niin kannata yrittää niputtaa yhteisen niin kuin tällaisen palikan alle, että tällä tavalla suomalainen urheilu menestyy, vaan sieltä pitää jaksaa kaivaa niitä tiettyä lajia tai jopa tiettyä urheilija-valmentaja-paria, niin kuin heille toimivat optimaaliset ratkaisut. Ja se mun mielestä on samalla tätä kompleksisuuden ydintä myös, että mä tiedän, että sä oot taas puhunut paljon tämmöisestä ongelmien käsittämisestä, että yritetään simplifioida ongelmaa ja tehdä palikkaratkaisuja, niin mun mielestä se on keskeinen osa tätä resonoivaa johtamista myös, että jaksetaan nähdä se vaiva siinä, että ei yritetä liikaa yksinkertaistaa asioita, vaikka monimutkaisuus sinänsä ei ole mikään arvo. Otetaan vielä yksi käsite vähän tarkempaan käsittelyyn, eli tämä itseohjautuvuus, itseorganisaatio, mikä on ihan
kompleksisuuden keskeisempiä käsitteitä. Viittasit tuohon kenraali McChrystalin Team of Teams-kirjaa ja luentoon, niin hänhän puhuu paljon siitä, että miten hän pyrki itse mahdollistamaan itseohjautuvuutta, kun hän tuolla Irakissa toimi erikoisjoukkojen komentajana ja kuinka hän niin kuin siirsi päätöksentekon vastuuta ihan niin kuin sinne ikään kuin tiimitasolle. Et ennen hän teki itse kaikki ne isot päätökset, niin hän totesi sitten, että se tieto on siellä niin kuin ruohonjuuritasolla ja siellä niin kuin pitäisi mahdollistaa sitä itseohjautuvuutta ja toki hän teki paljon muutakin, että pyrki sitä yhteistä tilannekuvaa rakentamaan ja verkostoitumista kasvattamaan ja niin edelleen. Mutta kuitenkin niin kuin, tämä itseohjautuvuus mun käsittääkseni oli se suuri juttu, mitä hän siinä teki ja tuloksetkin sitten oli sen mukaisia. Eli toimintakyky tällä organisaatiolla kasvoi hyvin, hyvin paljon. Niin voitko vielä vähän avata tätä, että antaa vaikka ihan konkreettisiakin vinkkejä, että miten johtajat vois lähteä tätä itseohjautuvuutta edistämään ja ehkä vähän niin kuin semmoista niin kuin tsemppausta, kannustusta, että se ei ole ihan helppoa ehkä ottaa niitä ensimmäisiä askeleita, niin mitä sanoisit tällaisille johtajille, jotka miettii, että haluaisi ehkä enemmän kannustaa tähän itseohjautuvuuteen organisaatiossaan? No joo, päästään ihan suosikkiaiheisiin tai johtamisaihepiirin sisällä, mutta ehkä pari kulmaa tuohon. Mä näkisin yhtenä ensimmäisenä kulmana sen, että johtaminen tietysti operoi paljolti tavoitteiden kautta. Miten voi itseohjautuvuutta edistää on tietysti se, että ei mikromanageroi ja anna liian detaljitason tavoitteita, vaan mun mielestä tämä itseohjautuvuus ei tee sitä johtajuutta millään tavalla tyhjäksi, jopa vahvistaa sitä. Mä luin tuommoista kirjaa jo kauemman aikaa sitten, se taisi olla, tämäkin tulee nyt sattuneesta syystä tuolta armeijapuolelta, mutta siis Ehrnroothin kirjaa. Ja siinä hän mainitsi niin kuin urallaan parhaasta käskystä, jonka hän oli saanut, niin se kuului jotakuinkin näin, että avaat tie kotilaiselle joukkojesi kanssa. Niin tällaisesta mä tykkään niin kuin itseohjautuvuudessa, että antaa tosi laajat raamit, mutta eväät sen, että kuinka se toteutetaan, niin on sitten sillä työntekijätasolla tai sillä työyhteisötasolla. Että heidän on pakko tavallaan kaivaa itsestään se paras luovuus ja osaaminen toteuttaakseen sitten tämmöistä hyvin väliä ja isoa tavoitetta siinä. Sen sijaan, että niin kuin neuvottaisiin, että mene ton kannon taakse piiloon ja sitten tuo seuraava tyyppi menee ton toisen mättään taakse piiloon. Et tässä on ehkä niin kuin se ensimmäinen kulma siihen itseohjautuvuuden edistämiseen asiaan. Ja toista pääsin lahjakkaasti hukkaa, kun niin innokkaasti selostin ensimmäistä, mutta sekin liittyy justiin tähän niin kuin tavallaan työntekijän voimaannuttamiseen siihen, että siinä tilanteessa tai hänessä itsessään on usein ne ratkaisut. Tuon sen esille, jos pongahtaa sieltä takaisin mieleen. No, miten Tero, niin tähän teemaan tutustuminen, kompleksisuuteen ja resonoivan johtamisen tutustuminen ja sitten tutkimusta tekeminen, niin on vaikuttanut suhun itseesi? Niin onko se antanut sulle eväitä niin kuin toimintaan ja johtamiseen? Mä kysyn tätä, kun mä oon kysynyt muiltakin podcastin vierailta. Ja myös itse koen, että kun mä oon itse perehtynyt kompleksisuuteen, niin se on kyllä antanut eväitä ihan jokapäiväiseen elämään. Niin miten itse koet tämän? No, on samaa mieltä. Ja tämä on myös niin kuin henkilökohtaisesti suhteellisen tuore tulokas tähän omaan ajatteluun. Että mä oon joskus 2000-luvun puolesvälissä jotain graduja tehdessäni huomannut sen, että tässä urheilun kentässä on kyllä nyt joku kummallinen juttu. Mä taisin sitä silloin sitten alkaa selittää itselleni tällaisen löyhäsidoksisuuden teorian kautta, mutta sitten tämä tuli ihan vasta tuossa. Olisikohan 2012 mulla ollut ensimmäistä kertaa ihan niin kuin kompleksisuusjohtamisen artikkeli kädessä, minkä mä oon lukenut nimeltä mainitsemattoman tai muuan Harri Raision lähettämänä. Niin sekään ei ollut sellainen niin kuin välitön hitti.
Mä vaan laitoin sen niin kuin mielessäni kategoriaan potentiaalisesti hyödylliset. Mutta oikeastaan nyt tässä Väikkärin teon myötä sitten, niin tämä vaan yksinkertaisesti selitti niin monta, ainakin mun päässä selitti niin monta ja aika monen haastateltavin päässä tiettyä niin kuin ongelmallisuutta tässä kentässä. Mitä se on sitten antanut, niin kyllä mä toteutan sitä siis ihan niin arkipäivän johtamisessa kuin muussakin elämässä. Jos mä johtamisesta jotain esimerkkiä sanon, niin tässä 1,5 viikkoa, kun siitä on aikaa, niin mä otin yhden työpäivän ja mä lähdin omalla autolla ajelemaan Kuopioon ja mä kävin tapaa 3 urheilijaa. Heidän työpaikallaan, heidän reenipaikallaan ja heidän kotonaan. Juttelemassa siitä heidän arjesta, urheilemisen arjesta. Ja kyllä se ei tämä nyt ollut ainutkertainen tapahtuma, mutta nyt tässä selviten mieleen tuleva. Ja se vahvisti just sitä, että kuinka tavallaan merkityksellisenä he pitää sitä, kun joku on oikeasti siinä määrin kiinnostunut heidän asiasta, että tulee vaikka heidän reenipaikalleen tai kotiin toiselle puolelle Suomeen ihan vaan juttelemaan. Ei ollut mitään varsinaista asiaa, mitä sillä keikalla olisi hoidettu. Että ehkä vinkkinä ja kannustuksena tosiaan sille johtajalle, että sun toiminnalla on oikeasti väliä, jos sä aidosti yrität siinä parhaasi ja viittit pistää vähän itse siihen mukaan. Ja arkielämässä myös ehkä samalla lailla, että ehkä se on antanut ripauksen ymmärrystä siitä, että ihan kaikkea ei tarvitse hallita, mutta ne silti voi asiat edetä myönteiseen suuntaan ja ehkä sikäli lievittää tietynlaista maailmanahdistusta myös. Miten sitten koet sen, että kun tosiaan väittelit tästä teemasta ja varmaan olet nyt puhunutkin tästä teemasta aika monille tämän väitöksen jälkeen ja vähän esitelmöinyt ja kirjoittanut siitä muuallakin, niin miten vaikeaa tämän kompleksisuuden maailmankuvan edistäminen tai siitä ihmisiä tietoiseksi tekeminen on, että kuinka se otetaan vastaan, kun sä kerrot tästä kompleksisuudesta. Siihen itsekin tiedät, että siihen välillä ihmisellä on vaikea suhtautua ja sitä välttämättä ei ihan ymmärretä, varsinkin jos on vähän aikaa kertoa, mistä on kyse, että se jää niin abstraktiksi silloin. Ja sen takia minusta on oikeastaan tärkeää, että on tämmöisiä johtajia, ketkä tekee myös tutkimusta teemasta ja omaa sen syvällisen ymmärryksen asiasta. Että tulee heidän kauttaan tätä asiaa myös esille, koska silloin tulee niitä tavallaan konkreettisempia esimerkkejä, mitä tutkijat usein pystyy kertomaan. Ehkä sitä uskotaan myös paremmin, kun johtaja itse tuo asiaa esille. Esimerkiksi Olli-Pekka Heinonen, niin hän on korkean tason johtaja, jolla on hyvin syvällinen ymmärrys tästä teemasta ja hän puhuu paljon tästä. Kuulijoille tiedoksi, niin tuossa vähän aikaa sitten väitteli kommodori Tom Haneen tästä teemasta maanpuolustuskorkeakoulussa ja väitöskirjan nimi on Yllätysten edessä ja hän hyvin vahvasti sovelsi kompleksisuusteoriaa omassa väitöskirjassaan. Ja tosiaan Tero nyt on tehnyt myös väitöskirjan teemasta ja toimii johtajana, niin tämmöistä itse kaipaisin enemmän ja koen myös, että näillä henkilöillä on myös vastuu sitten tuoda tätä asiaa esille ja lisätä sitä tietoisuutta. Niin, mitä Tero sanoisit tähän? No, kyllä mä luulen, että tässä puhutaan molemmat aika samasta asiasta, mutta pikkusen eri kulmasta. Että sanotaan, että kyllähän tämä antaisi mahdollisuuden jopa välillä vähän turhautuakin sillä, että kun vaikka tässä omassa kentässä, niin tietysti on tuossa niin sanotussa ytimessä, kun mietitään järjestelmätason strategisia isoja tavoitteita ja keskustellaan niistä, puhutaan ministeriötasosta ja näistä meidän isoimmista keskusjärjestöistä, niin kyllä sitä niin vahvasti usein vielä leimaa se, että kunhan sovitaan näistä strategisista tavoitteista, asetetaan niille selvät mittarit täällä meidän sisällä, niin menestys kyllä kumpuaa. Ja tavallaan se vaikuttavuusketju sinne yksittäiseen urheilijaan, joka hikoilee nyt Limingalla jossakin hallilla ja tähtää niihin omiin tavoitteisiin, niin se on vaan niin pirun pitkä ketju, että sitä koko ketjua ei voi hallita. Niin sitä mä omalta osaltani pyrin rakentavassa hengessä tuomaan alati esiin, että en mä halua tehdä tyhjäksi näitä keskusteluja, joita käydään, koska totta hemmetissä sillä on väliä, että me rakennetaan tätä meidän järjestelmää fiksuksi. Mutta yritän palalta tuoda ymmärrystä, että kun se kaikki ei ole meistä kiinni ja ratkee meistä käsin, vaan se ratkee myös sieltä yksilöstä ja kentästä käsin vähintään yhtä paljon.
se on semmoinen, mistä voisi tuskastua, mutta toisaalta mä uskon siihen, että hyvät asiat kyllä aikaan myöten puskee itteensä lävitte. Ja sen takia kannattaa olla kärsivällinen ja tavallaan niin kuin steppi kerrallaan. En mä nyt välttämättä sen enempää kuin ehkä, tai en tiedä miten sä koet tämän asian, Harri, mutta en mä nyt välttämättä koe itseäni vielä miksikään lähetyssarnaajaksi. Ja toisekseen, niin en mä ole ihan varma, että onko mä tämän itsekään vielä 100% niin kuin sisäistänyt niin hyvin kuin tämän kompleksisuusajattelu voi sisäistää. Tämä on mulle siis suhteellisen tuore tulokas kuitenkin, mutta mä ymmärrän jo sen verran, että jotain tässä on. Ja myönnettäköön, että en itsekään varmasti ole tätä sisäistänyt niin hyvin kuin pitäisi, ja harva oikeastaan on. Ja se on vähän tämän kompleksisuusteorian ongelma ehkä, että se elää koko aika, ja se on vähän niin kuin vastaava kompleksisuutta se, että sulla olisi täydellinen ymmärrys niin kuin tavallaan tästä ajattelusta. Että se on niin kuin vaillinaista joka tapauksessa. Ja sitä, mitä niin kuin tutkijana itse kaipaan, on just tätä johtajien ja tutkijoiden vuoropuhelua myös. Eli se käytäntö ja teoria kohtaa, niin silloin myös meidän kaikkien ymmärrys tästä kompleksisuudesta, kompleksisuustieteellisestä maailmankuvasta kasvaa. Tällainen win-win tilanne syntyy siinä sitten. Ja kyllä niin kuin me ei olla kumpikaan politiikan tutkijoita, mutta kyllä niin kuin sielläkin tämä resonointi tietyllä tapaa. Me puhuttiin Partiaisen Pirkon kanssa tuossa toisessa podcastista vähän niin kuin tästä sote-uudistuksesta ja muistaakseni vähän siinäkin mietittiin sitä resonoinnin puutetta, että mitä tavallaan tavoitteita tulee ylhäältä ja miten taas sitten toimijat kokee sen. Ja siitäkin tutkijakollegat julkaisi tämmöisen raportin aikaisemmista uudistuksista. Tässä on nimenä Kunnat ajopuina tai jotakin tämmöistä. Ja siinäkin niin kuntien toimijat koki, että he vaan niin menee siinä vähän niin kuin virran mukana, ettei paljon saa sitä osallisuutta kokea. Ja nyt kun seuraa uutisointia, niin vähän samanlaista ajatusta tuntuu olevan taas esillä. Niin onko sulla tätä kantaa tähän politiikan suhteeseen sitten tässä resonoivassa johtamisessa? No joo, toki. Jos tuosta niin sote-kuviosta puhuu muutenkin, niin ei se varmaan tämän tuoreimman uudistuksen puitteissa siihen ensimmäistä kertaa törmätä, vaan varmaan jo muutama vuosi sitten viimeistään jossain hoitotakuukuvioissa siihen on törmätty kanssa tietynlaiseen niin tapaan viedä prosessia eteenpäin. Joo, tämä liittyy myös keskusteluun siihen, niin kuinka tämä käy yli alojen. Omaa väitöstilaisuuttani oli eräs lääkäri seuraamassa ja me sen jälkeen puhuttiin just näistä teemoista pitkään, mutta en nyt mene syvemmälle, koska sote-puolella on paljon parempiakin asiantuntijoita kuin minä. Toistatko vielä sen loppuosan kysymystä siitä, eli se liittyy tähän, että ei ole nyt, mä muistan se itse, eli se liittyy tähän politiikka-osastoon. Eli miten sen poliittisen puolen kokee, niin joo, ei ehkä olla niin kuin varsinaisia politiikan toimijoita, mutta toki sillä on merkitystä ja kyllä me tätä niin kuin resonoivan johtamisen ideaalityyppejä, kuten todettiin, niin löydetään myös politiikasta. Jos se vaikka tuossa podcastin alussa mainittu Mandela on jo jotain enemmän kuin politiikko ehkä, mutta kyllähän niin kuin KV-kentästä joku Kanadan pääministeri Trudeau, niin kyllähän siellä on paljon elementtejä taas tästä resonoivasta mallista, ja en mä nyt epäile, etteikö myös suomalaisesta kentästä löydy tällaista sävyä. No nyt ollaan puhuttu urheilujohtamisesta, ollaan puhuttu sotesta, niin mä haluaisin ihan hetken vaan lopuksi puhua vielä turvallisuudesta. Me ollaan kuulijoille tiedokseni tosiaan Teron kanssa jo pitkään tunnettu ja opiskeltu aikoinaan yhdessä hallintotieteiden maisteriksi, ja Tero silloin kun tutustuttiin, niin hän oli poliisi. Niin kysyisin vähän niin kuin täältä turvallisuussektorin näkökulmasta nyt, että miten koet sieltä tätä resonoivaa johtamista, ja ennen kun laitettiin nauha päälle, niin puhuttiin myös vähän itseohjautuvuudesta tuolla poliisin toimessa, niin haluatko vähän näitä vielä avata? Tulee vielä ikään kuin yksi sektori lisää käsiteltyä. Joo, mikä jottei.
Jottei tosiaan vähän raapastiin sitä ennen kuin nauhuri lähti käyntiin ja puhuttiin lähinnä siitä, että kuinka tietysti turvallisuusala tai vaikka poliisiala osana sitä, niin osuu hyvin tähän tarkasteluun kanssa. Omasta kokemuksesta tietysti yksittäinen partio tuolla kentällä niin tekee suhteellisen isoja päätöksiä siinä arjen työssään. Ja sillä tavalla myöskään siinä johtaja ei voi olla jokaista liikkuu määrittämässä ja päättämässä siellä läsnä, vaan ne pitää tehdä siinä kentällä ja usein aika nopeasti muuttuvissa tilanteissa. Ja sitten jälkikäteen on helppo tarkastella tietysti niiden päätöksen oikeellisuutta tai sitä, että ne ei ole mennyt ihan käsikirjan mukaan. Turvallisuusala on muutenkin kiinnostava tarkastelun kohte, koska koko turvallisuushan on lopulta kokemus, joka on suhteellisen irrationaalinen. Yksinäinen vanhus jossain mökissään voi kokea erittäin suurta turvattomuutta, vaikka siihen ei ole kovinkaan suurta perustetta, ihan näin niin kuin tilastollisia todennäköisyyksiä arvioida, ja vastaavasti joku henkilö öisellä kaupungilla kulkiessaan kokee hyvinkin suurta turvallisuutta, vaikka välttämättä olosuhdetekijät ei antaisi siihen aihetta. Ja tiedän myös sinusta, Harri, sen verran, että on tällaisia turvallisuuskahviloita ja muita pitänyt, niin tietysti muutama sana on niidenkin tiimoilta tästä vaihdettu, ja koen kanssa tosi kiinnostavana tapana siinä, että osallistetaan tätä tavallaan kokonaista kenttää ja niitä kansalaisia ja viranomaisia yhdessä keskustelemaan näistä teemoista, koska se lienee paras tapa luoda yhteistä ymmärrystä ja ehkä myös niin kuin järkeä osittain irrationaaliseen asiaan nimeltä turvallisuus. Joo, juuri näin. Ja mä en itse ole tutkimuksessa käyttänyt tätä resonointisanaa juurikaan, mutta nyt kun toit esille, niin kyllähän kun miettii näitä turvallisuuskahviloitakin, mitä ollaan tehty, niin kyllähän siellä sitä resonoinnin lisääntymistä tapahtuu aika selkeästikin. Juuri näin. Mutta aletaan lopetella, niin mä aina lopuksi kysynyt vähän vielä tämmöisiä lukuvinkkejä. Eli mitä nyt sanoisit kuulijoille, että mitä heidän kannattaisi lukea näistä teemoista, mistä nyt ollaan puhuttu. Ja mä toki suosittelen kaikille luettavaksi Teron väitöskirjaa, ja tämän nimi on Kohti resonoivaa urheilujohtamista, tavoitteen muodostuminen urheilun kentässä. Ja löytyy ihan googlaamalla sitten verkosta. Mutta mitä vinkkejä, Tero, antaisit? No joo, kiitos kun toit esille myös tietysti mun tutkimukseni. Mun varmaan pitäisi tästä vastavuoroisesti sanoa, että on aivan ilmiönemäinen kirja kuin Johtajana kaaoksen reunalla. No, osittain kevennys, mutta se on myös oikeasti hyvä kirja. Me ollaan tänään jo keskusteltu myös tästä McChrystalista, mutta en puhu siitäkään, koska se on jo käyty jossain määrin lävitse ja alkaa tietynlaista hypeäkin ehkä se ympärille kertyy, mikä ei ole huono asia. Mä otan yhden uuden kirjan tähän tarkasteluun. Mä itse kiinnostuin ja tykkäsin ajattelusta, joka tämmöinen erittäin vaikea sukunimi kuin Csikszentmihalyi on tehnyt. Ja hänen ajattelussaan erityisesti mua viehätti tämmöisen niin kuin integraation ja differentiaation käsitteet, mitkä mun mielestä erittäin hyvin selittää kompleksisuutta niin urheilussa kuin se ulkopuolellakin siitä, että jos se lähtökohtainen, että yksilö samanaikaisesti haluaa kuulla johonkin isompaan, eli olla integroitunut, mutta myös olla omat ainutlaatuinen itsensä ja löytää ne omat ainutlaatuiset polkunsa ja tapansa tehdä asioita, eli olla differentoitunut. Niin se on jo mun mielestä niin kuin hyvin maalaisjärjellä ymmärrettävä asia, että jos kaksi tällaista voimaa vaikuttaa yhtä aikaa, niin silloin on niin kuin äärimmäisen haastavaa saavuttaa kaikkia koskeva yhteinen tavoite, kun jo lähtökohtaisesti kentässä on tällaisia vastavoimia. Niin tällainen kuin The Evolving Self on hänen tekemänsä kirja, niin suosittelen. Siinä puhutaan paljon muustakin, muun muassa flowsta ja näin poispäin, mutta sivutaan myös tätä aika vahvasti, tätä kompleksisuutta. Oikein hyvä vinkki, kiitos siitä. Mutta aika rientää, niin mä joudun tässä vaiheessa, Tero, kiittämään sua, että hienoa, että pääsit mukaan tähän podcastiin. Oli oikein mukava keskustella ja antoi taas kyllä ajattelemisen aihetta. Nyt ennen kuin laitetaan nauhueri kiinni, niin voisit vielä lausua viimeiset sanat tähän kuulijoille, vaikka lähettää tämmöiset resonoivat terveiset. No joo, kernaasti mielellään ja kiitos ylipäätänsä tästä
kutsusta. Tämä oli hyvä hetki. Terveiset varmaan tuli jo tässä podcastissa, mutta mä nostan ne vielä uudestaan esille. Ja nehän kuului suurin piirtein näin, että johtajat ja miksei muutkin toimijat, niin ymmärtäkää oma asemanne siis siinä mielessä, että te olette katseiden alasena, tarkastelun alasena, muistakaa se oma esimerkki. Jos te oikeasti aidosti haluatte hoitaa työtänne hyvin, niin kuin mä uskon, että useimmat haluaa sitä hoitaa, niin teillä on ihan merkittävä vaikutusmahdollisuus ihmisten niin kuin työelämään, siinä jaksamiseen, siinä suoriutumiseen ja näin poispäin. Se on merkittävä rooli ja kannattaa nähdä vaivaa ja heittää itsensä peliin.